Mä kerron vähän, mitä e-kuitti-ekosysteemissä tehdään. Siis e-kuitti on sieltä Taltio-hankkeesta lähtenyt liikkeelle ja nyt on tuolla teknologiateollisuuden sellaisessa kuin RT-ekohankkeessa. Ja jos nyt ihan yksinkertaisesti halutaan kertoa, että mitä, no ehkä tämä on se nykytilanne ja ehkä varmaan jossain vaiheessa aika pitkäaikainenkin tilanne, että meillä on edelleen paperikuitteja, sitten meillä on PDF-kuitteja, niin kuin PDF-laskujakin, ja meillä on näytettyjä kuitteja, eli johonkin appiin tulee kuitti, kuitin kuva, ja sitten meillä on XML-kuitteja jo tänä päivänä kulkee, ja toivotaan, että kulkee tulevaisuudessa huomattavasti enemmän. Mutta tokihan me ymmärretään se, että tämä vaiheistus tulee varmasti olemaan jossain määrin kohtalaisen pitkä, koska aina tulee joku varmaan, jolle se paperikuitti vielä edelleen on ainoa se tapa tuottaa se, kunnes me päästään siihen tilanteeseen, että niitä ei enää hyväksytä. PDF-kuittihan on samanlainen kuin paperikuitti, niin kuin kaikki tietää, jotka laskujen kanssa tekee töitä, niin siitä on vähän vaikea niitä tietoa irrottaa. Ja miksi me ollaan laitettu tämmöinen näytetty kuitti tuohon väliin, niin on se, että nyt selkeästi markkinoillahan on jo ratkaisuja, joissa on tällainen ikään kuin suljettu ekosysteemi, jossa kyllä sen kuitin näkee, mutta käytännössähän sen voi toimittaa eteenpäin vaan PDF-kuittina, jolloin sen käsittely käytännössä ikään kuin taantuu siinä ratkaisussa. Esimerkiksi voi hyvin sanoa, että S-ryhmän kuittihan on tämän tyyppinen, ja S-ryhmän kuitissahan ei myöskään ole kaikkia kuittiin liittyviä tietoja siinä vaiheessa, kun sitä näytetään. Mutta tämä generaatio, me halutaan tietysti kiihdyttää sitä ja viedä eteenpäin, ja ekosysteemi, missä Pirjo Ilola on ollut ja moni muukin täällä, kiva nähdä kasvoja, jotka on ollut mukana, niin on nyt pyrkinyt tietysti luomaan sitä kokonaisekosysteemiä, joka pystyisi päätyä sellaiseen tilanteeseen, että me päästäisiin tuonne rakenteisen kuitin puolelle mahdollisimman nopeasti. No, Buutos kertokin jo, että on 800 miljoonaa syytä, viimeisten tilastojen mukaan on 900 miljoonaa syytä, 1,7 miljardia kuittia tulee maksu- ja luottokorteista Suomessa tänä päivänä, joista noin 10-12% menee yrityksille ja loput on käytännössä kuluttajien kuitteja. No, tuolla sanotaan, että 0% on structured, eli rakenteisiin kuitteja. Totuushan on se, että se varmaan on jossain prosentin paikkeilla tai ei ehkä välttämättä sekä sielläkään tasolla vielä, mutta me todellisuudessa pystytään jo rakenteisiin kuitteja jotkut myyntiorganisaatiot antamaan. No, ehkä tämä muutos on aika nopea kuitenkin tässä kuittimaailmassa. Vuosi aikaisemmin noita kuitteja oli 1,5 miljardia, eli 200 miljoonaa kuittia tuli vuodessa. Nämä on siis Suomen Pankin tilastoja, niitä voi jokainen sieltä käydä katselemassa. Ja sitten ehkä toinen syy, miksi mä uskon, että yritysten kuittimäärä tulee merkittävästi lisääntyä, niin on se, että riippumatta Suomen yrittäjistä, jotka vastustaa yleensä kaikkea, niin pienet keskisuuret yritykset kyllä tulevat siirtymään pois laskutuksesta enemmän tällaisiin mobiilimaksamisen ratkaisuihin. Mun esimerkki on aina se pateputkimies, kun tulee asentaa sen teidän pesukoneen, niin kyllä pateputkimies, sen tarve on saada ne rahat vähän nopeammin kuin se saa tänä päivänä, kun se ensiksikään ei ole mikään laskuttaja, innokas tyyppi. Sitten sillä menee kuukausi, kun se saa sen laskun lähteä, ja sitten 15-30 päivää, kun joku asiakas maksaa sen lasku, ja Pate toimii sitten pankkina 60 päivää siinä välissä. Toisaalta Pate voisi hyvin tällaisilla mobiilimaksamisäpeillä toimittaa sen sekä sen työvelotuksen että ne osat, joita siihen pesukoneasennukseen on laitettu tälle kyseiselle kuluttajalle tai miksei pienelle yrityksellekin, joka sen ostaa. Ja sitä kautta Pate saisi aika paljon nopeammin lähes reaaliaikaisesti rahat. Yritys maksaisi sen reaaliaikaisesti, yritys saisi siitä rakenteisen kuitin ja voisi käsitellä sen automaattisesti siellä järjestelmissä. Ja mä uskon, että tämä kehitys varmasti aika paljon tulee kiihtymään näiltä osin.
toki maksaminen niin kuin fragmentoituu koko ajan, tulee uusia maksamisen malleja markkinoille, mutta mä uskon, että tämä trendi on aika nopeasti myös tulossa Suomeen. Ruotsissa reaaliaikaisen maksamisen Swissin käyttäjiä taitaa olla noin 7,5-8 miljoonaa, ja valitettavasti siirtotyyppiset ratkaisut, joita Suomeen tuli, niin ei ole vielä levinnyt ehkä niin nopeasti, mutta uskon, että reaaliaikaiset maksamiset tulee myös tuonne kaupan kivijalkaan ja jossain aikayksikössä ja myöskin yritysten välille, jolloin me siirrytään kyllä niin kuin laskumassasta pikkuhiljaa sinne kuittimassan puolelle. No sitten kun kaikki katsoo, että miten niin 5-7 euroon tuo yhden kuitin käsittelykustannus on, niin siinä todella puhutaan niin kuin datan syöttämiskustannuksista. Ja nyt taas haluan tässäkin kertoa sen, että kuitistahan ei syötetä kirjanpitojärjestelmiin kaikkiin rivejä, vaan sinne syötetään yleensä alvit, loppusummat ja sen tyyppiset, jolla nyt se laskentajärjestelmä toimii, ja toi on sen tallentamisen kustannus, ei sen koko kuitin käsittelykustannus siinä prosessissa, kun henkilö käyttää korttia, laittaa sen paperikuitin lompsaa, tulee joku päivä sinne toimistolle, ottaa sieltä lompsasta, menee sinne matkakuluhallintajärjestelmään tai ostolaskujärjestelmään, skannaa sen kuitin, liittää sen siihen maksutapahtumaan, lähettää sen sitten eteenpäin, hyväksymiskiertoja ja niin poispäin. Toi euromäärä olisi varmaan huomattavasti suurempi, mutta taas toisaalta ehkä jopa niin suuri, että ruvettaisiin väittämään, että ei ole niin kuin totta, kun te laskette tällaisia käsittelykustannuksia. Toisaalta voi Valtionkonttorin laskelmaa, jonka he on julkisesti esittänyt, niin kertoo, että siellä sen yhden kuitin käsittelykustannus on siellä 30-35 euron kohdalla, että toisaalta ei kannata ehkä panna päätä pensaaseen siinä, että ei olisi käsittelykustannuksia. No, ihan hyvä kysymys, mitä ne ihmiset tekee sitten sinä aikana, kun ne ei käsittele niitä kuitteja, että onko sille vaihtoehtoiselle kustannukselle, mutta et, kyllä mun mielestä, jos myynti myy, niin se myy, eikä käsittele kuitteja, ja se on niinku sen homma, ja paljon muitakin asiantuntijatehtäviä ja muita, missä se todellakaan ei ole ehkä kauhean tuottavaa työtä sen kuitin käsitteleminen. Riippumatta kaikesta jarruttamisajatuksista ja muista, joita markkinoilla on, niin kyllä me uskotaan siihen, että paperisista kuiteista ainakin valtavirtaistuna, niin sanotaan, että vuoteen 2021 mennessä tämä kehitys näyttää yllättävän nopealta tuolla esimerkiksi Suomen ulkopuolella. Ja kun mä kuuntelin tuossa aamulla nyt verkkolaskustakin aika hyvän Tapanin esityksen siitä, että mitä tapahtuu missäkin maissa, niin ei tämä ihan hirveän kaukana ole se ajatus taas, että jos me täällä ihan hirveän kaavan munitaan, niin joku muuhan tämä homma hoitaa. Ja mä oon ehkä enimmäkseen huolissani vielä siitä hoitamisesta kuittien osalta, että maksuliikenne on alue ja maksaminen, joka kiinnostaa niin kuin isoja alustayrityksiä, Google, Apple, erilaisia tuolla Kiinassa olevia Alipeitä ja kumppaneita, ja he tulee varmasti ratkaisemaan tämän asian tavalla tai toisella, ja heitä kiinnostaa erityisesti se data, mikä siinä kuitilla on. Se on varmasti yksi maailman suurin datamassa, mikä uudelleen ja uudelleen jatkuvasti syntyy, ja mistä voidaan tuottaa ihan mieletön määrä tietoa, ja ihan GDPR:n peruste tai mukaisesti ei ole kysymys siitä, että joku louhisi sitä tietoa sillä tavalla, että käyttäjä ei tiedä, vaan väitän, että aika äkkiä tulee markkinoille palveluita, joissa sitä dataa hyödynnetään laajasti, ja sitä kautta kuluttajat ja yrityksetkin päätyy siihen ratkaisuun, että he ovat valmiit luovuttaa sen kuitin informaation eteenpäin saadakseen sen kyseisen palvelun. Tuo vaan heittää, joo, että jos laskee yhteen rivit laskuissa ja kuiteissa, niin päästään Suomessa varmaan aika lähellä 25 miljardia ostoriviä yhteensä. Jos se on arvokasta big data, niin mikä olisi, jos se ei ole? Niin. Jos siihen voidaan hyvin yhdistää vielä ihan GDPR:n mukaan myyjä, ostaja
ja tai yritys, on se sitten kuluttaja tai yritys ja muuta, niin meillähän on itse asiassa aika pitkälle se koko talouden kuva nähtävissä siitä kuittivirrasta. Tilastointi helpottuu, verohallinnon asiat helpottuu, mä tuun niihin vähän kuluttuu ja niin poispäin. Toinen 35 euroa lisää, joo, ja ehkä toisaalta ajatellen niin, että mieluummin miinus 35 euroa kuin plus 35 euroa. Mä en usko, että meillä on ihan, siis tää on tuottamaton työtä oikeasti näiden räplääminen. Että niinku, et mun mielestä se ei ole, niinku, tää on niin no-braineri homma, että en mä tiedä minkä takia tätä pitää tehdä. No tässä on se ekosysteemi, mitä me ollaan nyt rakennettu, varmaan moni teistä on nähnyt tämän kuvan. Ja rulebookki ilmestyy tällä viikolla tai viimeistään ensi viikolla englanniksi. Voitte ladata sen tuolta teknologiateollisuuden sivuilta. Ja siellä on nyt sitten kaikki nämä käyttötapaukset, mitä tässä näkyy, niin on kuvattuna. Eli miten tässä nyt puhutaan korteista, mutta tulevaisuudessa, no mobiilimaksamisissa osahan on kortteja, jotka on siellä sisällä, mutta tulee tokenisoidut maksut. Ja tämän tyyppiset niitä tällä hetkellä määritellään ja keskustellaan sekä kortti- tai maksuratkaisun myöntäjän että maksujen välittäjien kanssa. Miten rekisteröidään se maksuväline niin, että mä saan nyt ne kuitit sieltä myyjäorganisaatiosta? No, maksaminen ja e-kuitti, siellä tietysti keskustellaan siitä asiasta, että miten siitä järjestelmästä, siitä kassajärjestelmästä, tai ravintolajärjestelmästä, tai lentoyhtiön järjestelmästä, tai taksijärjestelmästä, tai hotellijärjestelmästä, siinä maksun yhteydessä syntyy rakenteinen kuitti. No ei se nyt ole kyllä mikään ihan hirveä homma, vaikka sitä aina kauheasti täällä monesti markkinoilla puhutaan. Me ollaan muutamia koeinstallaatioita tässä tehty, ja noissa piloteissakin nyt näyttää siltä, että ei ne muutokset siellä kassajärjestelmässä niin järisyttäviä ole kuin loppupeleissä. Aina aika monta kertaa halutaan kertoa ja me toimitetaan tosiaan, siinä infrastruktuurissa näkyy, että miten se e-osoite toimitetaan sinne kassajärjestelmään. Eli e-osoite toimii nyt tässä tapauksessa ihan samalla tavalla kuin verkkolaskuosoite kiikuttaa sitä verkkolaskua sinne maksajan tai laskuteen järjestelmästä maksajan järjestelmään. No kuitissa on tietysti ehkä vähän sellainen pointti, jota ei ehkä laskupuolella ole, niin se kuitti pitäisi näyttää. No, jos olette kokeillut S-ryhmän järjestelmää, niin se kuitti tulee aika nopeasti sinne. Sinulle on uusi kassakuitti push-notifikaatiolla, mutta erityisesti on aika tärkeää tietysti kaikille, jotka tämmöisen maksutapahtuman tekee, niin pystyy tarkastamaan se, että ne tiedot, joita tai tarkastamaan sen loppusumman ja tietysti ne kuitenkin tiedot varmistuakseen siitä, että on ostanut niitä tarvikkeita ja maksanut niistä asioista, joita on halunnut maksaa. Tähän me ei ole määritelty mitään aikaa, mutta että näkemyksemme mukaan niin se ei tule olemaan kovin suuri problemaattinen tilanne. Riippuu nyt vähän siitä, että lähteekö se kuitti sieltä backendistä vai siitä järjestelmästä suoraan. Ja sitten kuittipalveluyritykset on ihan samanlaisia välittäjäorganisaatioita kuin esimerkiksi verkkolaskuorganisaatiot. Toivoisin, että myöskin he tässä ryhdistäytyisivät ja tulisivat tähän ekosysteemiin mukaan, joskin heitä on ollut keskusteluissa totta kai koko ajan. Mutta ehkä kuittipalveluyritykset, joka on siis geneerinen nimi, ne ovat oikeita yrityksiä, malli Receipt Hero tai kuittilompakko, tai ehkä Netsi tulevaisuudessa tai Nordea tai tämän tyyppiset nimet, niin mä uskon, että heillä on vähän kahdenlainen ajatus siellä. Toinen on sen kuitin näyttäminen, välittäminen, säilytys, edelleen toimittaminen, mutta toinen on myös se, että mä uskon, että siihen ympäristöön tullaan luomaan palveluita sekä yrittäjille että kuluttajille, että niitä kuitteja voidaan hyödyntää. No sit pankit varmaan käyttää osittain sitä, tarjoamalla palveluita, yritysten järjestelmät, toivon mukaan voitaisiin automatisoida niin, että ne kuitit saataisiin sinne automaattisesti. Se käsittelyprosessi siirtyisi enemmän tuonne appiin, tilitoimistot hoitaa niitä ja tulevaisuudessa sitten viranomaiset. Ja niihin ehkä palataan vielä. Tuossa on ekosysteemin osalliset. Voi olla, että jonkun logo sieltä puuttuu. Tähän on tullut vielä erityisen paljon lisää porukkaa nyt ikään kuin
lähtökohtaisesti hyödyntämään ja vielä siitä näkökulmasta enemmänkin, että miten tämä kuitin tieto yhdistetään johonkin muuhun tietoon. Ja se näyttää nyt olevan se, mistä kaikki on aika kiinnostuneet. Toki tuosta logokasasta voi sanoa, että me ollaan erittäin tyytyväisiä, että tämmöinen määrä yrityksiä on ollut tässä mukana määrittelemässä, miettimässä, tuomassa omia näkemyksiään pöytään. Ja erityisen tyytyväinen mä oon siihen, että siellä on myös julkishallinto ollut vahvasti mukana kehittämässä tätä asiaa yhdessä niin kuin yksityisen sektorin kanssa. Ja se on mun mielestä, niin kuin, ja liitto-organisaatiot sinänsä mukana, se on tärkeä asia, että kaikki on tässä mukana. Mitä tehdään nyt seuraavaksi? No, pilotit ja kokeilut on käynnistynyt ja käynnistymässä. Siellä on käynnistynyt kokeiluja, joissa kuitit kulkee, taksien kuitteja kulkee, tukkujen kuitteja kulkee, kohta kulkee joidenkin vähittäiskauppojenkin kuitteja. Siellä on semmoinen 10-15 yritystä, jotka tällä hetkellä tekee niitä asioita. Rulebook, ensimmäinen versio on valmis, julkaistaan tosiaan tällä viikolla, mutta uskon, että noiden pilottien kokeilujen kautta rulebookin niin kun sisältö tulee täsmentymään ja sinne tullaan varmaan tekemään lisää erilaisia asioita. No, yksi tärkeä kysymys on Verohallinnon harmaan talouden selvitysyksikkö teki tämmöisen oman stadin fiskaalisesta kassajärjestelmästä. Ja me ollaan käyty heidän kanssa nyt varsin paljon keskustelua siitä, että miten me saamme e-kuitti-ekosysteemin ja Verohallinnon harmaan talouden tavoitteet yhteen ja niin, että tämä ekosysteemin malli ja heidän malli, millä he haluavat, että kuitit välittyvät kassajärjestelmistä Verohallintoon, niin miten me saadaan siitä yksi yhtenäinen malli ja miten se mahdollisesti muutokset ja siirtyminen mahdollisesti vaikka vaiheittain olisi mahdollista toteuttaa Verohallinnon harmaan talouden tavoitteiden mukaisesti ja taas toisaalta ei tehtäisi niin kuin moninkertaisia töitä siellä kassa tai sanotaan myyntijärjestelmien ja välitysjärjestelmien puolella. No, sitten me ollaan käynnistetty sellainen alvikokeilu Verohallinnon kanssa. Täällä on, äsken jo puhuttiin siitä, että mites jos Verohallintoon virtautetaan laskuja. No, me ollaan muutaman tilitoimiston kanssa nyt sovittu, että sinne voidaan virtauttaa sekä laskut että kuitit. Ja Verohallinto on nyt niiden kokeilujen perusteella muodostanut tämmöisen oman käsityksen, että miten nopeasti he voisivat lähteä tämmöistä palvelua tuottamaan. Eli vähän niin kuin esitäytetty alvi-ilmoitus yritykselle, joka sitten asiakas tai yritys muokkaa ja hyväksyy sen. Ja siinä on saatu taas hyviä kokemuksia siitä, että miten digitalisaatio edistäisi näitä toimintoja. No, verkkolaskudirektiivi e-kuitin kansallinen implementointi meni sillä tavalla mukavasti, että e-kuitti vähän lipsahti niin kuin taka-alalle siitä. Olen itse henkilökohtaisesti hieman pettynyt siihen ajatukseen. En tiedä syitä, miksi mukamassa valmiuksia ei siihen ollut. Ymmärtääkseni EMV-maksaminen, kun tuli Suomeen, niin ei niitä valmiuksia ihan hirveästi kyselty siinä vaiheessa. Tuli aika rytinällä ja aika nopeasti. No, sitä varmasti edistetään, niin kuin Olli-Pekka sanoi, niin seuraavalla kaudella me ollaan Digi-Inno, joka on tuommoinen liitto-organisaatio, teknologiateollisuus ja VM on siinä partnerina, niin siellä meillä on showcaseina Pohjoismaat ja Baltian tasolla haetaan tämmöistä e-receiptin, e-kuitin niin kuin mallia, miten sitä tehtäisiin. Meillä on Nordic Baltic e-receipti työryhmä käynnissä. Me tiedetään aika hyvin, että millaisia malleja tällä hetkellä on Ruotsissa, Norjassa, Tanskassa, Baltian maissa ja on käyty tätä meidän konseptia laajamittaisesti läpi. Ehkä meillä on semmoinen ero noihin muihin maihin verrattuna, että missään ei ole luotu tällaista kokonaiskonseptia, vaan ne on tällaisia yhden yrityksen ikään kuin ratkaisuja, jossa yrityksellä on sopimussuhde myyntiorganisaatioihin ja yrityksellä on sopimussuhde sitten niihin osto-organisaatioihin ja he saavat tietenkin vain ne kuitit, jotka sitten ikään kuin tämän kolmikulmakonseptimallin sisällä on ja he on erittäin kiinnostunut myös siitä, että
pystyttäisiin toimimaan nelikulmamallissa, jolloin kaikki kuitit saataisiin. Ja siellä me ollaan valmistelemassa ja miettimässä, että vedettäisikö me sellainen koepilotti, missä Viro, Ruotsi, Suomi yhteistyössä kokeilisi, että miten se kuitti kulkee. Ja sitten sokerina pohjalle meillä on kuun lopussa hackathoni Ultrahackin kanssa. Perjantaista sunnuntaihin, siellä on ehkä sellainen 15 tiimiä tällä hetkellä ilmoittautunut sekä Suomesta että Pohjoismaista ja Baltiasta, ja katsotaan sitten, että millaista konkreettista hyödyntämispotentiaalia tämmöinen kuitti data sisältää, millaisia uusia palveluita me sieltä löydettäisiin. Recipt Hero tuottaa sinne kuittidataa, mahdollisesti jotkut muut organisaatiot vielä, jotta saataisiin mahdollisimman laajamittainen data, mutta ennen kaikkea meitä kiinnostaa se, että miten, minkälaisia uusia innovaatioita tuosta kuittipuolelta on mahdollista saavuttaa. Ole hyvä. No mä en tiedä, että varmaan kannattaisi kysyä näitä verkkolaskutoimijoilta, että onko se hyvää liiketoimintaa. Että tietysti niin kuin minä ja teknologiateollisuus ja kaikki muut, niin me ei varmaan haluta nyt ehkä arvioida sitä markkinaa, että kuinka hyvää liiketoimintaa se on, mutta jos mä nyt ehkä vähän sille ennustajaeukkona sanoisin näin, että vesilaitoksille veden tuleminen on aika hyvää liiketoimintaa siitä hanasta, mutta kyllä laskut ja kuitit pitäisi olla aika nopeasti sitä vettä, ja sitten ruvettaisiin keksiä, että mitä siitä vedestä tehdään. Ja se on ehkä se suurempi potentiaali kuin se, että me rationalisoidaan pelkästään nyt sitä prosessihyötyä. Ja mä näen, että se toinen niin kuin business-alue on huomattavasti suurempi sen datan kautta kuin se, että me pystytään, kun me kerran saadaan se liikkumaan päästä päähän ja meillä on rakenteiset tietomallit ja toiminnat, niin mehän ollaan tavallaan se kustannus saavutettu, se kustannushyöty. Et mä uskon, että enemmänkin on kysymys siitä sen, että minkälaisia palveluita ja kokonaisuuksia kukin toimija pystyy siitä ympäristöstä tarjoamaan, on ne sitten kuluttajille tai sitten yrityksille. Mutta en mä oikein osaa ottaa kantaa, että kuinka hyvää bisnestä se on. Varmaan pitäisi niinku myyjien haistaa sen bisneksen paikka. Nuo hinnat tuossa heitettiin, että se on sitä vitosia 30 välissä. Jos siellä joku parkkifirma rupeaa tarjoamaan, että saatte sähköisen kuitin sen sijaan, tai niinku sen lisäksi te maksatte vitosia sitä pysäköinnistä, niin maksatte 30 sen kuitin käsittelystä, niin kyllä siinä varmaan se voittaa, joka sen sähköisen kuitin tarjoaa. Niin, ostamista se varmaan rupeaa ohjaamaan niin kuin kulutuskäyttäytymistä. Sanotaan hotelleissa on varmaan ravintoloissa sama, takseissa. Miksi yritykset käyttäisivät hotelleja, jotka tuottavat paperisen kuitin, jos toinen hotelliketju tuottaa rakenteisen kuitin ja niin poispäin. Se on yksi varmaan mekanismi, mikä se lumivyöry saa aikaiseksi. Kiitoksia. Onko muita? Siellä on vielä. Joo. Ei se mitään. Me ei sinänsä vastusteta, eikä me jäsenkään vastusteta sähköistä taloushallintoa tai täällä esitautta esimerkiksi tätä e-kuittia. Se ei ole, siitä ei ole kysymys. Mutta tietysti tarvitsee muistaa, että suomalaisista pk-yrittäjistä on, tai yrityksistä on niin kuin se keskimääräinen koko on se noin 2. Eli se on vähän erilainen niin kuin, tarkastelupinta silloin, kun sinne mietitään, että mitä sinne tuodaan. Kun se, että jos on tällä varmaan surmaahan teidän edustama tai itse asiassa vaikka meidän järjestön kokoinen toimija. Se on ihan eri asia kuin se, että se on se kivijalkamymmälä, jossa itse asiassa yhden useammassa sanoo, että on vaan se yksi yrittäjä. Niin se on niin kuin se, että jos se tulee pakolla, niin se vaikka siitä olisi kuinka paljon hyötyä, niin se tulee ensiksi se tulee kustannuksia. Mulla on vastaus tuohon ensin. Niin se, että jos se keskimääräinen kuukausipalkka pyörii siellä 1200 kieppeillä, tunnen mitä yrittäjä saa tuossa noin niin kuin kivijalasta, niin siitä maksaa niin yhtään lisäkuluja. Niin se on niin kuin sen niiden hyötyjen osoittaminen on niin kuin äärimmäisen vaikeaa. Sen takia se pakko, että jos sitä pakolla tuodaan mitä tahansa pakolla, niin se niin kuin estää sen. Mutta mä olen ihan samaa mieltä, että meidän yrittäjät on odottanut jo pitkän aikaa sitä, että raha kulkisi paljon nopeammin. Se on vaikea heille selittää, että minkä takia rahan siirtäminen naapuriin vie 3 tai 4 päivää pahimmillaan, jos katsoo viikolla tai muuta. Mä vastaan ensin. Sori Boom, mutta mä vastaan ensin, kun mä oon nyt puheenvuoro. Ei millään pahalla, mutta jos mä nyt kuitenkin. Kun mulle tämä osoitettiin. No,
Mä oon varmaan tosta ihan samaa mieltä siitä niin kuin alkukustannuksesta, mutta mä toivoisin, että aina näissä arvioissa nähtäisiin myöskin se dynaaminen vaikutus sille pitkälle ajalle. Ja sitten toisinpäin, että kaikki yrittäjäthän teillä ei ole myyntiyrityksiä. Niin kaikki ne yritykset, jotka käyttää kirjanpitotoimistoa ja tilitoimistoa, ne maksaa siitä manuaalityöstä. Ja se kustannus on siellä yrittäjällä nyt jo. Että sen kustannuksen pienentämistä me toivottaisiin, että myös niin kuin yrittäjät näkisivät sen dynaamisen vaikutuksen sillä puolella, eikä vaan sitä staattista vaikutusta siinä prosessin alussa.